5, 10, 15, 20. Mitä sinä, Matti, luettelet? Nämä on nyt vaan sellaisia maagisia lukuja, jotka puhuttavat tämän päivän porilaisia. Mitä lukuja ne nyt sit on? No juurihan mä sanoin. Porin urheiluelämän suuria lukuja. Ollaanpa sitä nyt niin salaperäistä. No ei tässä nyt välttämättä mitään salaperäisiä olla. Ne nyt ovat vain näitä Porin jäähallin lämpötiloja. Ensi palellaan päähuurteissa. Nyt hikoillaan katsomossa ja jää sulaa pelaajien jalkojen alta. Hyvä, ettei olla luonnonjäillä niin kuin Merenlahdella. Sä se osaakin etsiä noita valoisia puolia. Kyllä me sitä kakaroina käytiin monena aamuna tutkimassa, josko jää kestäisi. Ja kun ensimmäinen jääpeite tuli, niin sitten mentiin. Monta päivää me saatiin luistella, kunnes tuli ensi lumi ja sitten olikin tietysti ongelmia, kun jääpinta meni sellaiseksi epätasaiseksi. Mutta jääpurjeilla me mentiin kovempaa kuin nämä nykypäivän surffaajat. Mitenköhän se mahtaa olla? Mahtaako nämä nykyiset nuoret miehet enää jääkelkkoja taikka purjeita osat edes tehdä? Mulla oli sellaiset monoihin kiinnitettävät nurmesluistimet ja kerran hukkasin avaimen ja jouduin sit kävelee kaupungin halki kotiin luistimet jalassa. Oli se juhlaa, kun sai ensimmäiset hokkarit. Ja kyläsuutarille käytiin sitten erottamassa. Tosin meillä oli kyllä perheessä vain yhdet ja niistäkin kyllä sitten tapeltiin jatkuvasti. Just joo. Sano nyt vielä, että katto vuoti niin, etteivät päreet seinänraossa palaneet kunnolla ja äiti kehräsi rukilla veden tippuessa pirttiin. No Matti, käynyt sattumoisin sun synnyinkodissa, eikä siellä nyt niin hirveä kurjalta näyttänyt. Mä sanoinkin, että meillä oli vain yhdet luistimet. Isän mielestä oli turha ostaa kaikille omia luistimia. Eikä silloin tietysti jäällä mitään varsinaisia joukkuepelejä edes pelattu. Niin, kauan kesti ennen kuin minä sain ensimmäiset kaunoluistimet. Mut kyllä mä sitten harjoittelinkin niillä. Jäällä olin aina kun vaan hiukankin pääsi. Satakunnan Sonja Heni. Kuka hän on tai oli? Muuan sen ajan jääprinsessoista vaan. Niinpä niin, o tempera o mores. Mitä? Oi aikoja, oi tapoja. Joo. Niin, ja tuo naispapeus tulee taas eduskunnan käsittely ja puhujapönttö nousee monta saarnaa. Eikö se juttu nyt järjestetty jo keväällä? No oikeastaan sekä että. Hallitus nimittäin esitti asiaa eduskunnalle. Sitten pidettiin lähetekeskustelu. Nyt se menee valiokuntaan ja tulee sieltä takaisin täysistuntoon. Ai niin. Niinkö niitä asioita nyt sitten käsitellään? Ei ihme, että kestää niin kauan. Joo, kyllä asia ensimmäisessä käsittelyssä sitten kuullaan. Eduskunnassa on monta uutta asiasta innostunut puhujaa. Ja sittenkö niin kuin äänestetään? Se on vain keskustelun valiokunnan mietinnön pohjalta. Sitten se menee suureen valiokuntaan. Oi apua. Mitä? Kuka huutaa apu? Missä niinku kato palaa? No monet huutaa apua vielä, kun naispappi nousee saarnastuoliin. Matti! Niin, Matti Urpokäppä, mitä siinä on väliä, vaikka joulupukki olisi nainen? Tietty voi kato olla, että sempalo kestäisi niinku pikkuisesti kauemmin. Kato, kun naiset on silleen kauhean kovin juttelemaan ja kertoo storeja, mutta eikä se mitään väliä, jos joulupukki nainen on. Huomenta, Lauri. Nuori mies, nuorekkainen mielipiteineen. Mitäs uutta muuta tänään? Kas, kun et kysy, että miten menee, mitä kuuluu, millain muuten, pikkuhiljaa. Mä en niinku taju, missä kaikki aina hokee tota samaa. Siitä ne toivottaa jotain ihme hyvää jatkoa ja sellaista. Mitä nämä jutut muitte, tai niinku toisen, niinku kato, toivottavasti miksikään muuttuisi. Pitäisikö toi ruveta varmaan kysyä ihmisiltä, että hei, moi, mitäs ei kuulu? Ja sitten kun siihen vastataan, että kiitos pahaa vai? Kiitos, vaikka. Mitä silloin niinku väli? Kyllä minusta toivottaminen on sentään kohteliasta ja olipa se sisällöltään mitä tahansa, niin kuitenkin se tarkoituksena on samalla niin kuin ilmaista, että otetaan toinen huomioon ja että jopa niin kuin pidetään tästä toisesta. Jos joku on sairas, niin kyllä minä hänelle toivotan pikaista paranemista, enkä ryhdy esimerkiksi kertomaan, että kyseinen vaiva saattaa olla kyllä kuolemaksi. Hyvä Tyyne, hyvä, ei läpy. Edes kato kukaan niinku sitä tarkoittanut. Se niinku lyyti pikkuisen, kato käristä tätä juttua. Ja minulla kun on ollut sellainen käsitys, että teillä molemmilla on se kärjistämisen lahja paljon parempi kuin minulla. Kärjistys ja realismi on kyllä ihan eri asioita. Otetaan nyt esimerkki. Poripäivät pidettiin. Pääosassa oli Reposaari. Miten sitä muka muistettiin? Miten se otettiin huomioon? Esitelmä muodossa. No hyvä. Olihan se
nyt julisteessakin. Niin, mutta missä se piili se varsinainen reposaari? Ei sen ongelmia asioita käsitelty missään tilaisuudessa. Ajatellaan nyt ongelmia vesijohto-ongelmista alkaa, ei niistä mistään puhua. Ei juhlapäivänä mistä kunnallisteknisistä ongelmista tarvitse puhua. Vai niin? No toisaalta tietysti jos pääosassa olisi Selim Palmgren, niin eipä hänkään tietysti konsertissa esiintyisi. Hyvä Matti Uripo Käppälä, kato, toi taitaa just olla sitä oikein käristämisen niinku huippu. No todella on. Me puhuttiin muuten koulussa eilen se oli semmosesta, kato, Arkkimeedeksestä. Kappale syrjäyttää sen Tiedätkö Matti, miksi se huusi heureka? No tiedä. Sehän meni kylpyyn, amme oli piripintaa täynnä vettä. Ja sitten hän huusi heureekka, kun ammeesta tuli yli vettä juuri sen verran, kun... Se huusi heureka, kun se kato löysi saippuan. Ja heippa sitten vain kaikille taajuusalueen kuuntelijoille ja mikseipä muillekin. Pidetäänpä tänään oikein reippaat ja rempseät, rehelliset, tällaiset angloamerikkalais-suomalaiset junttijamit. Ja sitten siinä ei paljon pööpötellä, kun mentiin ja pidetään vaikkapa hatusta kiinni, jos sellainen nyt sattuu olemaan päässä. Diskotoiminta. Liikennesuunnittelija Kauko Tolppa. Tässä on yksinkertaisesti kysymys siitä, että joukkoliikenne eri muodoissaan on muodostumassa ongelmaksi, jonka haittavaikutuksia ei pystytä hallitsemaan. Näin ollen saaste, melu- ja ruuhkautumishaittoja on ryhdyttävä tiukoin ottein vähentämään. Rauman rautatieaseman vähittäinen siirtäminen Harjavaltaan on näin ollen pelkästään toivottavan kehityssuunnan ensimmäinen toteusprojekti eikä mikään itse tarkoitus. Ymmärtääkseni nuo saaste-, melu- ja ruuhkautumishaitat on tähän asti kiinteästi yhdistetty yksityisautoiluun. Tuollainen käsitys perustuu kaukaa 60-luvulla periytyviin virheellisiin arvioihin ja on näin ollen joku reliikki menneisyydestä. Moisen järjettömän opin pisti alun perin liikkeelle eräs tuolloinen liikenneministeri, joka ei saanut rouvansa kolaroimisvimmaa millään keinolla kuriin ja ryhtyi näin ollen ja näin muodoin toteuttamaan päätöntä yksityisautoilun vastaista kampanjaa. Toisin sanoen liikennekulttuuria me lähdetään nyt kehittämään yksityisautoilua suosivaan suuntaan ja joukkoliikenne pistetään kuriin ja herran nuhteeseen. Tämä pitää aivan täysin paikkansa, toimittaja on oikeassa, mutta jos saan jatkaa itse asiasta, eli mitä lähikuukausina täällä Satakunnassa tulee tapahtumaan. Olkaa hyvä. Porilaisia kiinnostaa varmasti lähinnä se tieto, että lentokenttä siirretään Hangassuolle, josta järjestetään hevoskyyti lähikaupunkien keskustaan. Ensimmäiset isvossikat ovat jo koulutuksessa ja ensimmäinen ratsukin tuli jo hankituksi, mutta kirottu kopukka osoittautuu kyllä vähän pattipolviseksi. Niin sitä käy, kun luottaa tärkeissä ostoissa kaiken maailman järjestäytymättömiin kauppiaisiin. Vai Hangassuolle, siis samaan paikkaan, johon tulee uusi moottorirata. Se toimii sivutoimisena lentokenttänä, näin yhdistetään kustannukset, mutta jatkaakseni edelleen. Rauman linja-autoasema siirtyy vuodenvaihteessa Kodisjoelle, josta yksityinen polkupyörävuokraamo hoitaa siirtymiset kaupunkiin. Porissa siirtoon ei kannata tässä vaiheessa ryhtyä. Luotamme nimittäin siihen, että kaupungin linja-autoasema luhistuu muutaman vuoden sisällä joka tapauksessa kasaan ja säästämme tällä tavoin purkamisen kustannukset ja vaivat.